Joo, hei vaan. Mä olen Aki Pohjanlehto Lanka ja Muovi Oy:stä. Me ollaan porilainen perheyritys. Mä olen tässä 3. sukupolvea luotsaamassa yritystä ja meillä on kokemusta teräslanka- ja muovituotteiden tekemisestä 1950-luvulta asti. Netti on se kaikkein kätevin paikka, lanka- ja muovi.fi. Siellä on meillä koko valikoima. Tällä messuilla me ollaan nyt esitelty, lanseerattu tämä uusi meidän seinäkiinnitysjärjestelmä. Tuotteen pitää kestää käyttöä. Eli me lähdetään siitä, että tuotteen pitää olla helppo asentaa. Asennettavuus on tosi tärkeä asia, mutta sitten myös tukevuus. Eli meillä on tärkeää, että ne korit pysyy kiskoilla, että ne ei tipu. Sinne laitetaan sitä painoa, niin sitä on kiva käyttää, se on kevyt, ilmava ja se ei kerää pölyä. Me ollaan nyt ensimmäistä kertaa lanseerattu tämä tuoteperhe tällä messuilla ja me ollaan saatu erittäin hyvä vastaanotto. Ammattilaispäivillä nähtiin paljon potentiaalisia jälleenmyyjiä ja he ovat todella kiinnostuneita ja sitten on ollut kiva myös saada se palaute loppukuluttajalta. Että tällä on selvästi ollut tarvetta, että halutaan kotimainen vaihtoehto. Ollaan täysin kotimainen yritys. Sitten tietenkin se asentamisen helppous, yksityiskohdat, niitä löytyy paljon meidän tuotteista ja tukevuus. Korit pysyy paikoillaan. Helppo käyttää. Sitten myös puhutaan paljon vastuullisuudesta ja kiertotaloudesta. Eli tietenkin tuotteet, kun tehdään Suomessa, Porissa, niin siinä on yksi tärkeä asia hoidettu. Mutta tietenkin me voidaan omilla asioilla vaikuttaa siihen ja puhutaan kiertotaloudesta. Et meillä esimerkiksi näissä kaikki lankatuotteet, siinä on vähintään 80% käytetystä teräslangasta on kierrätyslankaa. Ja vastaavasti meidän muovituotteet, niin siellä on vähän vielä jopa parempi prosentti. Eli kiertotalousajattelu. Ja monella muulla asialla, kun meillä on valmistus omissa käsissä, niin me voidaan vaikuttaa siihen tuotteen vastuullisuuteen. Tervetuloa tutustumaan tähän meidän skandinaaviseen säilytysratkaisuun, joka sopii jokaiseen suomalaiseen kotiin erittäin hyvin.